niin. Nyt sitä lähetti. Pyörä Eemi ajaa siellä. Eemillä on nyt tommonen potkupyörä. Eemin kanssa katsoo tän teeppiä tiellä. Veneet teeppi. Tässä on vielä sillan tehty tässä teippaksessa nyt kun tästä tullaan liinat yli. Elikkä liinojen paikka on tästä yli, niin tästä kohdasta tämä on vahvistettu tämä teippi. Tuosta on tuommoinen alue niin kuin erikoisvahvistettu, että se ei niin, jos liinat osuu tähän, niin ei hankko sitten kulu rikki nuo teipit. Ja se on hyvin suunniteltu. Sieltä tulloo Eemi. Eemi tulloo sieltä. Ei sovi! No soppihan se kun nostetaan tuosta. Nui! Siinä on paljon ja tuota... Paljon on tullut semmosia puhdistustablettia sitten, niin saa piettiä sen veden puhtana, niin sitä ei kehto, niin joka kerran jälkeen ruveta tyhjentämään tuota paljoa, kun 1600 litraa mennään vettä, eli tuo on 8-10 hengen paljon. Sen verran sinne mahtuu porukkata sisälle. Pitäisikö tähän makkarat lapsille tuossa iltapalaksi? Mitä sanoit? Makkarat lapsille iltapalaksi. Makkarata haluat? Haluatko sinä makkaraa? Haluatko makkaraa? Eljamikkiko siellä on? Eljamikki on siellä. Soittelivat tuolta niin videopuheluita tänne pihalle. Ja vielä kerran. Raskana on, niin ei jaksa kävellä 20 metriä. Lomman pihalle. Pitää olla maitoa lähteä hakemaan. Pitää lähteä maitoa hakemaan kanssa. Tuossa kun otettiin tuota Edwardin pekonia, niin lihapitoisuus 91%. Sitä otetaan pari pakettia. Rillattaa vähän tuossa illanpäivän makkaraa. Ja punaista maitoa jos ottaa, että lapsettiin jo punaista maitoa, että jos tuota ottaa tuota rasvatonta, niin se on vähän sama kuin laittaisi vettä. Vettä jos, että sitten on punainen maito, ehdottomasti. Ja tosiaan, jos haluaa vettä juua, niin sitten voi juua tuota rasvatonta maitoa. Joo, siellä ne kuule pekoni Edwardit tulee. Maistuisko sinullekin pekoni Edwardi? Näin, se ilta etenee. Jaha! Siellä on Eemikki näköjään paistamassa makkarata. Katot. No niin. Siinä se paistaa. Eemikki on siellä paistamassa makkarata. Hyvä homma. Akkara siinä paistaa. Eipähän tässä makkaran paista tuossa ja sitten lapset tuossa nukkumaan. Iltapalaa ja lääkkeen ja sitten tuossa vähän Vikingsia kahto. Sarjo siinä ja tuota ja aamulla kallu. Joo. Niin se vaan alkaa torstaina niin olla lopuilla.
Tuossa tekee sitten kiuru vielä tosiaan mulle yksi, niin radan mies Marko. Marko on radan harrastaja, niin tekee mulle tuota, löytyy tästä läheltä se 3D-tulosta, niin se tekee mulle toisen tämmösen telineen tälle Osmolle, niin tuota, mulla on sitten oma teline aalto ja venne, että minun ei tarvii niitä siirrellä ees taas. Ja näin. Mutta eipä tässä ihmiset tämän kummosempia. Lopetellaan torstan pätkät pikkuhiljaa tähän ja jatketaan taas sitten ehkäpä jo huomenna harjoituksia ja kalaa hommi ainakin huomenna ja katsotaan sitten illan päälle mitä videota sitä keksii. Töiden jälkeen on sitten siinä luistelut ja lenkkihommat ja näin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.